Hei taas te kaikki karanteenikot kotiin sidotut ja varsinkin te ja me seniorit sieltä kotona. Ja tervetuloa tänne Alman ja Veikon koronastudioon. Me on siis Veikko, Lapin jätkä. Ja mä oon Alma, Stadin Friidu. Ja viime kesästä asti ollaan oltu yhdessä ton Veikon kanssa ja hyvin on mennyt. Kuule, kun mie siinä edellisessä ensimmäisessä studiossa paljastin, että mä en ole koskaan viettänyt vappuani. Ja sehän siellä tiesikin, että mä en ole ylioppilas, mutta mä en olekaan paljastanut sulle, että mä olen paljon korkeampi kuin ylioppilas. Oho! Mä olen oikeasti tohtori. Oi herra jumala, oikea tohtori. Joo. Mä olen käynyt läpi sen tohtorin väitöstilaisuuden. Minkä alan? No se oli juuri sen, minä olen väittelemisen tohtori. Kato, mä menin sinne yliopistolle paikalle ja sitten mä menin sinne ja sanoin, että mä olen tohtori. Sitten se mikä kustos sanoi, että etkä ole. Niin mä sanoin, että olehan. Ja sanoi ei. Ja tätä jatkuu 3 tuntia, niin sitten se kustos sanoi, että en mie jaksa enää. Sen kuolet. Ja niin, mie olen sitten väittelyn tohtori. Okei. Mut nyt me istutaan karanteenissa, kuten monet muutkin, ja pitää keksiä kiva homma. Yksi mukavista karanteenihommista on askartelu. Miksi aina se? No kun se on niin kivaa. Noni. Meillä ei ole kauheasti tarvikkeita, niin käytetään vaikka näitä vanhoja sanomalehtiä. Katoppas, minä askartelen sinulle tämmöisen. Ei, se on tämän päivän lehti. Ei haittaa mitään, mä oon lukenut sen jo. Kato, minä teen sulle tästä tämmöisen hienon ruseetin. No, kato, papuksi kaulaan näin. Minä solmin sen tosta ja tästä näin. Ja saadaan tämmöinen aivan mahtava. Kato, kun tuli. Hyvä. Joo, kato, näin. No niin, ja sen pistät kaulaan. Se on komia, sitten, Kato, pannaan myöhemmin kiinni. Okei. Okay. Kuule. Mutta kun on vappu tulossa, niin mitä jos käytettäisiin noita hamstrattuja vessapaperia, vaikka siitähän voisi tehdä sen vappuhuiskan tai sitten, mä mikä vappuhiukka se on, ja serpenttiin. Et sinä askarteluallergiko tiedä näistä hommista mitään. Kato nytte, tää on niin järjettömän haperoa ainesta. No näkyy olevanko se reviikko raivopää sitä. Mutta sanomalehti. Meinnätkö siellä muumioojaan nyt sitten? Sanomalehti on paljon jänäkämpää. Kato, no niin, näin mä on. Taittelen sulle tämmösen hienon hatun ihan tuossa kuokiossa. Jos on menikää. Ootas nytte. No annethan olla. Ei se ihan onnistu. Hei, mutta kuule, jätethänkö nyt tämä askartelu? Minä taittelen sulle, kato. Hei, sulla on se kävelykeppi siellä, vai mikä se on? Pistetään tänne, minnekäs se, kato, pistetään tänne sateenvarjoon kiinni, niin tästä ei, me saadaan. Ei se ole sateenvarjo, kun tuo. Ei se ole, no, sama sille. Pistetään tälle, näin ikään. Nythän meillä on, no, se on mahtava vappuhuiska. Tällä kun huiskuttaa, niin menee jengi vappu. Sateenvarjohan olisi tietenkin ollut parempi, niin se on samana ollut myös sateenvarjona ja vappuhuiskana. Mutta nyt varmaan riittää tämä askartelu heti. Koska mehän ollaan ihan silipusa koko porukka. Voi. Ei se onnistunut. Pitää ottaa aito perukki. No niin. Nyt kävi viuhka, löytyhän ne nämä. Nämä on mainio perukit nämä, juu, eikö ole? On, aivan mahdottomaa. Tuossa teki Alma nopeasti, kyllä se Alma osaa. Katso, mihin löysin kaapin perältä tällaisen upean väripläjäyksen. Oi, jesse james, mitä tyylikä. Mutta katsopas tätä. Käypä vähän, herra jumala. Aivan loistava. Mutta kato, lehdessä sanottiin, että nyt jokaisen pitää alkaa vääntää omaa kasvomaski. Joo, tätä me olen pelännyt. Mie laitan minun hikisuka. Sitä myrkkyä ei läpäise mikään virus. Ei, kun sen pitää olla 100% puuvillaa. Käytetään tuota sun ruutupaitaa. Tähän et koske. Mullahan on tää päällä saunassakin. Tähän ei kajota. No, sitten täytyy leikata noista meidän lakanoista. Mutta niitähän tarvitaan meidän sänkyhommissa. Ai, niinhän se kyllä on. Mä oon kevätihminen, niin eikös me voitais aloittaa kukista ja mehiläisistä?
Joo, ihan hyvä, mutta kukkahan voi olla kaktus ja mehiläinen ampiainen. Ei, ei kun tää tehdään nyt ihan oikeesti. Kato, tässä on sulle. No voi, kiitos. Brrr. Täältä tulee mehiläinen ja liitelee kukasta kukkaa. Ei, ei kun tää mehiläinen pysyy tässä yhdessä kukassa. Eikö, eikö mä vaan tarkoitin, että tässähän meillä on näitä kukkia rivissä molemmilla. No, kyllä mä nyt noi koriste kukat hyväksyn. Tiedätkö sä muuten, miksi sanothan tämän kukkatehtaan johtajaa? No kerro. Leipomoksi. Leipomoksi. Kyllä sinä olet sitten viisas. Joo, ilman muuta. Mutta kuule, tehänkin nyt kuule niin päin, että nyt minä lausun sulle mahtavan kevät runo. Minä kerran. Ei kun minä. Niinpä niin. Juttu ole koskaan ohi ennen kuin sutjakkamies lausuu. Vai sutjakka lausuu? Äläpä sinä siinä yhtään. Mie kuule ajattelin nyt vetäis tässä sen ehkä kaikkein tunnetuimman ja vaikeimman vappuruno. No. Joo, tässä, tää on kyllä taidetta. Kevät tuli, lumi suli, puro sanoi, puli puli. Hienosti lausuttu, Veikko. Joo. No niin, hyvää vappua sinulle, Veikko. Samoin sinulle, Alma. Ja samoin teille kaikille katsojille.